Le pillu. Monta questi meillä on jäljellä vielä. Varmaan muutama. Fine. Piste, piste, piste. Aha. Mysteeri. Onks tää vittu nekroviiva? Mitä vittu tää on? Punish me. Okei, nyt pitää kuunnella näitä paskoja. Nähään! Lähe nekroviivoin tällä nekroviivoin. Alkaa lähettyä. Mä kunnon Jeesus-kivi. Jesus. Ei sillä tavalla. No eli täällä kunnon armorit, mut sitten vittu kuolee sieltä yhdestä. Explore the woods. Huh? Mä näkymät ei haittaa. Mulla on tää ghost dash. Tuu noin näkeä. Ois lyhentää niin silmiä. Kaikki tää yhteen vitu hautaustoimisto pisteelle. Alku kolo, mene tänne. Ei näe mitään. Rahit eniten mihin. Täällä on quest item. Se on joku paska, mutta mä en voi tehdä tälle mitään. Ah, mä findasin. Täällä on lurtsu. Lurtsu? Ei luuranko. Aa. Sohan makoili siellä. Täällä on blueprint. Lurtsu. Lurtsu. Armori. Artsu. Artsu. Artsu plurtsu. Oo, mä lurtsutin nää. Mitä vittu? Älä lurtsuta niitä. Tää vittu. Lista on se. Saithan sä rahaa ees siitä. Mä tullis luurankoja. Tapa toi joka on vasemmalla, tapa tää joka on oikea. Mikä vasen? Tuo on tommonen vittu tulityyppi, joka näkee sit. Aa, mä ajattelin, että tää vasen, mut sit se olikin toi. Näkee sit. Se jahtaa sun. Nyt se ei näe enää, sä voit tappaa sit. Sin questa, että mä teen eka tänne. Okay. Lurtsu tässä. Tää nukkuu joku tuolla. Tykkö sä tapat näitä? Vähän vitusti. Mä ensin nokka ja sit tuossa tapan. Mä kostan vitusti mun ihmisten puolesta. Jotka on ketkä? Lurtsu. Sai sui. Lurtsuttajat.
Vittu, tää on iso paikka. Täällä on joku kunnon maalainen iso luola. No nyt niitä lurtsoikin. Mikään tähän olisi ollut lurtsu. Meillä ei ollut vaihtoehtoja. Mulla on lurtsu mun sisällä. Ja teilläkin. Mä en haluu. Ah, sitten mieluummin ilman lurtsuu. Joo, jos se on nimi. Jos sä kutsut sitä tämän nimen, niin joo. Sitä sit voi ihan lörtsi. Sulla ei edes lurtsu. Lörtsi, mä lurtsu. Sun pitää käydä teettää lurtsu itelles. Teko lurtsu. Tää on sen jälkeen lurtsuttaa itses. Iu. Hei, täältä löytyi vielä yksi tämmönen ja se meidän ei silti tarvii enää tehdä tätä questia. Voidaan escapea. Joo, mä löysin toisen blueprintin. Tää kamera jotenkin muuttuu, kun kyy Engu menee kyykkyy. Menee tulee pois. Kun rämpittää vaan kyykkynappulaa. Niin tää ää kyllä muuttuu. Kato mun väreen. Värtsyi. Värtsyy. Onks sä vitu... Miten mä pääsen vitu pois täältä? Mä oon oikeesti löytänyt itteni tällaseen kunnon... Sun paitahan vitu ruma. ...luolaa. Mä en... Mä menee vitun kauan, että mä pääsen pois täältä. Tätä on vitu noa. Sulle ei se oo oikeet niiden housui. On tämmönen puu armori. Sulle ei se oo hihaa oikees kädessä. Ei niin tarvii. Mulla on tommonen tornikitti. Mulla on irtohiha. Kiristys sinne. Irtso. Sulle ei se oo oikeet kenkiä. Se ei niin ja kenkiä edes. Mulla on tämmöset panssarit. Olisin taas kolmannen blueprintin. Voi palaa footista vitusta. Ja sit vaan ottaa sääriä. Tommoset vitu työkengät. Mä oon töissä tää. Voinko se nyt saamari kerto mennä siihen saakeliin? Oota nyt, kun mä löydän kolmannen blueprintin. Siis, kato! Mä saattaa kaikki nää blueprintit, kun mä kerään näin. Kato. Onks täs Buddha? Tää on joku kultainen Buddha. Tää on tämmönen kivipuudha. Kato, mä rikoin tätä. Mä hyppäsin päälle vaan. Mene nyt siihen saamarin lurtsuun. Miks menis lurtsuun? Portsuun. Mene kato kultsuun. Mä täytti itteni pois täältä, kun tää on niin vitu iso mesta. No hyppää kuoleja vittu, sitten päästään. Mä haluun. Mä puhunut tässä pelistä. Oh. Oh, kato keko. Sä pidät sun kättä mun polvella vitu geisti. Siis sun käsi on tai sun oikee käsi. Sä pidät mun tosta kuulasta kiinni. Jep, sun geisha kuulasta. Onko sun juomapullo? Hei, mä kävin hakemaan meille kolmet blueprintit. Sä kädet itto. Me ollaan tänne vitun crossbankki menossa. Mitä tapahtuu? Tees kato toista. Voi vittu. No look crossbank. Ja vittu se tyyppe. S! Me oltiin vittu saada kaikesta tässä näkyä. No this ghost, ei. Superrässä. Oh, me saatiin jopa level upi. Ja. Saatiks me blueprintti? Ei. Mä hankin kolmet blueprintit. Mä en hankin yhtään. Tengumäski.